Oikein hyvää perjantai-aamua. Nauhoitus on päällä ja nyt voi webinaari alkaa. Pikkusen sieltä porukkaa vielä valuu sisään, mutta ei välitetä siitä, vaan lähdetään asiassa eteenpäin. Tervetuloa webinaariin liittyen Microsoftin Enterprise Mobility plus Security-ratkaisuun kavereiden kesken sitten ihan niin kuin EMS. Lähdetään sillä tuosta eteenpäin. Tänään webinaari vetää Petri Pukkanen. Toimin Edera Partners Oy:ssä konsulttina sekä kouluttajana. Meikäläisen löytää muun muassa Twitteristä tuommoisella handelilla kuin Pukkanen Petri. Mä oon aina käyttänyt näitä webinaareja oikein hyvänä tekosyynä pikkusen pyytää itselleni seuraajia, niin olkaa hyvä ja menkää sen kautta. Viittailen pääsääntöisesti näistä teknisistä asioista ja Microsoft-tekniikoista ja enemmän tämmöisistä niin kuin havainnoista ja huomioista ja julkaisuista sun muista, että mitä sieltä löytyy. Ennen kuin mennään tämän päivän aiheeseen, niin katsotaan pikkusen läpi, että mitä kaikkea meillä on tuossa tulossa. Eli tämä webinaari nyt käsittelee EMS:ää, meillä on myös sitten tulevia webinaareja nyt jo aikataulutettu. Näihin voi käydä osallistumassa tai ilmoittautumassa meidän web-saitilta. Se on 4.5. kello 9 alkaen Hannu Kauremaan pitämä 3D-tulostus ja mallinnus. Ihan mielenkiintoinen, vähän erilainen aihe kuin tyypillisesti. Esimerkiksi meillä on Windows-palvelin tekniikkaa ja pilvipalveluita ja näin poispäin, mutta muun muassa Windows 10 niin isona päivityksenä on tuonut tämän 3D-tulostuksen nyt niin koko kansan tietouteen siinä mielessä, että sieltä löytyy erilaiset mallinnustyövälineet ja mikä kantaa ihan nimeä vaikka Paintti. Ja muun muassa niistä toi Hannu Kauremaa tuolla sitten puhuu. No sitten loppukuusta ensi kuussa niin 22.5. kello 14.30 tällä hetkellä. Voi olla, että se vielä muuttuu tuosta 14, mutta siitä tulee sitten kutsu. Mutta Microsoft Azure ja mitä sillä voi nykyään tehdä, eli tämmöinen kauas pilvet karkaavat tyyppinen systeemi, ja se on sitten meikäläisen saatavilla se homma tai tekeminen. Nämä webinaaritallenteet, kaikki mitä me tehdään, me nauhoitetaan nämä, nytkin on nauhoitus päällä, eli kaikki kommentit ja huutelut tulee näin ollen sitten julkiseksi, ja näin ollen ne myös sitten päätyy YouTubeen, jota me käytetään. Tuossa muun muassa meidän kotisivuilta niin löytyy tämmöinen tuolta ylänurkasta kuin webinaarit ja videot, missä pystyy käydä katsomassa erilaisia videoita ja muita esityksiä, missä Edera-asiantuntijat on ollut, ja täältähän löytyy Windows 10, Office 365 ja niin poispäin. Ja moni on näitä käynyt katselemassakin, että kiitoksia siitä. Mutta joka tapauksessa niin meidän sivuilta webinaarit ja videot. Täältä myös löytyy tuo ilmoittautuminen webinaariin, että pääsee sinne sitten. Kertokaa kavereillekin. Mitäs muuta? Webinaarien lisäksi me myös blokkaamme, siitä on yksi juttu. Mutta sitten jos katsotaan vielä pari juttua tämmöistä niin kuin enemmän tai vähemmän teknistä hommaa webinaarin aikana. Jos tulee kysymyksiä webinaarin aikana, mulla on tuolla muutama avustaja, jotka seuraa chattia ja näin poispäin, mutta se on myös hyvä vaihtoehto se, että ottaa vähän talteen, mitä aikoo kysyä, ja sitten webinaarin jälkeen, kun ollaan saatu nauhoitus poikki ja niin poispäin, niin mä jään tähän edelleen sitten hengaamaan ja vastaan kysymyksiin, samoin noi kaikki muut. Jos tulee jotain tekniikkahuolia, niin esimerkiksi ääni ei kuulu, ääni pätkii jotain vastaavaa, niin sitten hoidetaan, jos tekniikkahuolet on täällä päässä, niin hoidetaan ne sitten jollain tavalla, mutta näin ei todennäköisesti käy. Ja sitten mitä jos teillä on jotain, että ääni pätkii tai muuta, niin paras varmaan tapa on vaan hyppää ulos webinaarista ja tulla takaisin, niin todennäköisesti homma lähtee toimimaan. Ja taas kerran palautteen täyttämistä vastaan osallistuu arvontaan, mahdollisuus voittaa leffalippuja, ja webinaarin lopussa sitten laitetaan muun muassa noita palautelinkkejä, eli siitä tulee. Edera Partners lyhyesti, osa teistä on aikaisemmin nämä esittelyt nähneet, mutta ne, ketkä on ensimmäistä kertaa nyt meidän webinaareissa, niin kerrotaan lyhyesti. Edera Partners on siis yksi tämmöinen suomalainen IT-palvelutalo. Me tehdään erilaisia, toteutetaan ratkaisuja, konsultoidaan palveluita asiakkaillamme, ja me oikeastaan tehdään kahdella mallilla asioita. Joko
joko tämmöisellä learn by doingilla tai sitten ihan avaimet käteen. Ne on meidän tämmöiset niin kuin keihäänkärki tavat toimia. Käytännössä sen perinteisen koulutuksen lisäksi ja konsultoinnin lisäksi, niin homman juju on siis se, että esimerkiksi nyt tämä EMS, niin me otetaan asiakkaan kanssa se learn by doingina pöydälle, käydään läpi teoria ja harjoitukset aiheesta, mitä tarvii, ja samalla sitten otetaan myös tuote käyttöön. Me ollaan saatu projektien läpimenoaikoja aivan merkittävästi alaspäin tällä tyylillä, verrattuna vaikka siihen perinteiseen, että käydään kurssilla ja sitten sen jälkeen otetaan jossain kohtaa käyttöön. Sen lisäksi me ollaan myös CSP-toimittaja, eli me myydään pilveä kaikille suomalaisille toimijoille. Ja muun muassa näihin meidän tämän päivän webinaariin löyhästi tai suoraan liittyen, niin meidän ratkaisut, joita me toteutetaan asiakkaille, niin sieltä löytyy Azure Starttia, joka on siis Azuren käyttöönottopaketti, minkä voi hankkia. Sitten on Windows 10 käyttöönotto, Identity Management-palveluita ja sitten on muun muassa tämä Edera EMS, eli mobiililaitteiden hallinta plus sitten kaikki tämä, mitä nyt tullaan käymään. Lyhyesti näin. Hyvä. Agenda. Tänään me käydään niin sanotusti isot otsikot EMS:stä, eli tämä Microsoft Enterprise Mobility plus Security on tuote, joka voidaan ostaa joko erikseen tai parhaimmillaan se on todennäköisesti kuitenkin esimerkiksi Office 365 asiakkaille, jolloin se integroituu aika pitkälti niihin niin kuin liiketoiminnalle tärkeimpiin juttuihin. Tämä voidaan myös nähdä ihan suoraan hallintapalveluna, mutta sen lisäksi, että tässä on tuo laitteiden hallinta, mihin tässäkin webinaarissa totta kai kosketaan aika paljon, niin tässä on myös sen lisäksi sitten ihan sovellusten hallintaa, identiteetin hallintaa ja datan hallintaa. Ja muun muassa identiteetin ja datan hallinta niin on tänä päivänä aika isojakin haasteita tuova ongelma organisaatioille, lähinnä se, että miten me voidaan tietää, missä meidän dataa on tai miten me voidaan tarvittaessa hallita sitä. Ja meillä on ollut historiassa paljonkin erilaisia tuotteita, on-premise-tuotteita, mitkä tekee niitä. Mä tiedän, että kolmannen osapuolen tuotteita niin kuin Microsoftin ulkopuolelta löytyy aika paljon. On erilaisia niin kuin, tuotteita, jotka toteuttaa esimerkiksi jonkun gateway-tyyppisen palvelun vaikka jonkun Google Driven väliin ja yritetään sillä sitten hallita, että kaikki data, joka menee Google Driveen, on sitten jollain tavalla niin kuin hallussa, mutta sitten taas jos henkilö käyttääkin omaa Google Drivea, niin se ei toimikaan. Eli tässä on kaikenlaisia semmoisia niin kuin haasteita, jota pitäisi tässä niin kuin taklata. Ja tietenkin, että maailma on muuttunut aika paljon, että maailma ei ole enää sellainen, missä kone on domeinissa ja mieluummin ei edes verkkoyhteydessä ulospäin, niin se ei vaan ole nykypäivää, vaan ihmiset haluaa käyttää erilaisia palveluita, ennen kaikkea se, että ihmiset käyttää aivan valtavasti niin kuin mobiililaitteita työnsä tekemiseen ja muun muassa niihin tämä nyt sitten liittyy aika vahvasti. Mutta tuossa on suurin piirtein aiheet, mitä käydään läpi ja lähdetään tuosta. Ja kuten perinteistä, niin lupaan demota aika reilusti. Mitä Enterprise Mobility plus Security sisältää ja mitä se maksaa? Tämä pilvi maksaa katukaupassa tuommoisen 6,50 per useri, jos ottaa vähän kevyemmän paketin, tai noin 11 € per käyttäjä per kuukausi, jos ottaa vähän laajemman paketin. Tähän nyt tietenkin tulee sitten oppilaitoshinnoittelut ja tämmöiset kuntahinnoittelut ja vastaavat hinnoittelut, niin ne on sitten eri juttu, mutta toi on suurin piirtein se hinta, mikä esimerkiksi Microsoftin suoraan web-sivulla näkyy, että mihin voi noin niin kuin valmistautua, että minkä verran se maksaisi. Mitä se sitten sisältää? No siinä on parikin eri pläniä, eli nämä on ottanut nyt Microsoft käyttöön vähän samantyyppisen hinnoittain tämmöisen niin kuin planimallin kuin Office 365 lisensseissä, eli täällä on E3 ja E5. Molempiin kuuluu Microsoft Intune, joka on tässä paketissa semmoinen tavallaan niin kuin toteuttaja. Se hoitaa kaikki asiat, mitä me halutaan tehdä, niin se hoitaa ne sinne meidän päätelaitteisiin, on ne sitten työasemia tai muita. Sitten siihen myös kuuluu tuommoinen Advanced Threat Analytics, joka käytännössä luo tämmöisen niin kuin kartan jokaisesta käyttäjästä, ja me pystytään tunnistamaan erilaisia niin kuin
huonoja käyttäytymismalleja, jos joku ihminen, joka on aina tullut 8 taloa ja kirjautuu tasaisesti tiettyihin palveluihin, niin alkaa yhtäkkiä kolkutteleen ovia, joita hänen ei kuuluisi kolkutella, niin sitten siinä vaiheessa tuosta tulee tiketti ja nousee flagi pystyyn ja voidaan esimerkiksi sitten tarpeeksi pitkälle vietynä niin vaikka vaihdattaa salasana tai tehdä jotain muuta. Sitten siihen kuuluu Azure Active Directory Premiumia, joka Azure Active Directory niin lyhyesti on laajennus teidän on-prem Active Directoryin aika useasti. Eli puhutaan tämmöisestä niin kuin hybriditoteutuksesta. Silloin me viedään identiteetit tuonne pilvipalveluun ja me pystytään sitä kautta tarjoamaan sitten näitä erilaisia semmoisia palveluita, johon Active Directory ei vaan veny, SSOta ja muuta kuvioa. Käydään sitäkin vielä tarkemmin läpi. Information Protectioni suojataan dataa. Käytännössä sillä mennään, eli voidaan luokitella, voidaan suojata dataa ja muun muassa noista mulla on demoja. Ja näistä on sitten vielä P1 ja P2-versiot, jotka löytyy. Plus sitten siellä on erilaisia palveluita siihen, että voidaan tunnistaa, että mitä kaikkia pilvipalveluita meidän organisaatiossa käytetään ja näin. Yksi nyt tietenkin tosi iso juttu on sitten se, että miten tämä nyt sitten pitäisi ottaa käyttöön. Käyttöönotto pilvipalvelu tyyppisesti on aika suoraviivainen, eli käytännössä ilmoitetaan, että me halutaan EMS ja sen jälkeen se EMS on sitten käytössä. Tämän jälkeen hoidetaan lisenssit jollain tiilillä itsellemme ja määritellään ne käyttäjille ja tämän jälkeen palvelut alkaa toimimaan ja niitä pystytään määrittämään. Nyt esimerkiksi, jos me mietitään ihan Intunea, joka on tässä se toteuttaja, niin yksi tämmöinen tosi iso juttu on se, että jos SCCM löytyy jo, niin Intune voidaan sitten liittää SCCM-palveluihin. Käytännössä meinaa siis sitä, että SCCM ottaa tämän Intunen hoitoonsa ja SCCMstä löytyy sitten sen jälkeen kaikki mobiililaitteet ja sieltä pystyy komentamaan asioita ja se tavallaan polku menee sillä lailla, että SCCM-konsolissa tehdään jutut, SCCM komentaa Intune ja Intune komentaa mobiililaitteita. Toinen vaihtoehto on sitten ajaa Intunea ilman SCCM. Vaikka meillä olisikin SCCM, niin me voidaan silti ottaa Intune vaan sellaisenaan ja pilvipalveluna käyttöön. Tämä pitää niin kuin asiakaskohtaisesti aina katsoa, että kummasta saadaan ne hyödyt, mitä tarvitaan, mutta yksi tämmöinen tosi iso muutos, mitä Microsoft on tällä hetkellä tekemässä, niin näitä kaikkia palveluita, hallintapalveluita tämänkin osalta, niin ollaan viemässä tuonne Azure-portaaliin, joka tässä tapauksessa siis tarkoittaa sitä, että täältä löytyy muun muassa Azuren portaalista niin löytyy tänä päivänä sitten Intunet ja Azure AD Cloud App Discoveryt ja Privileged Identity Managementit ja Identity Protectionit ja Azure Information Protectionit ja näin poispäin. Eli näitä pystyy niin kuin tänä päivänä täältä hallitsemaan. Tosin, jos mä menen täältä nyt sitten vaikka esimerkiksi Intune-konsoliin, niin täällä on vielä tällä hetkellä preview ja se on preview ja tässä on aina silloin tällöin jotain vikoja ja epäloogisuuksia, mutta se muutos tavallaan niin kuin tänne päin on lähtenyt ja aikaisempaan verrattuna, kun Intune pyöri sitten semmoisessa niin kuin Silverlight-portaalissa, niin se oli kovasti erilainen ja silloin tavallaan oli niin kuin enemmän keskustelua siitä, että pitäisikö SCCM-konsoli olla se, mistä hallitaan työasemia, mutta sieltä hallitaan myös mobiililaitteita. Nyt käytännössä, jos enemmän puhutaan siitä, että meillä on EMS käytössä eikä Intune, niin pitäisikö niitä käyttäjiä ja käyttäjien palveluita ja kaikkia muita hallita sieltä, mistä niitä muutenkin hallitaan, eli tässä tapauksessa Azure-portaali. Sitten vähän riippuen siitä, että onko esimerkiksi Windows 10 käyttöön otettu, mikä on hallintatarve, tarvitaanko jotain group-policyiden ja muiden on-prem-ratkaisuiden lisäksi hallintaa. Sitten vähän pitäisi miettiä sitä, että minkälaisia käyttäjiä meillä on. Ja nyt ei tarvitse siis tehdä mitään yhtä vedosta meidän koko organisaatiosta, vaan meidän pitää miettiä, että paljonko meillä on sellaisia käyttäjiä, jotka jatkuvasti liikkuu, käyttää erilaisia laitteita, ovat muutenkin niin sanotusti pilvinatiiveja, eli pärjäävät esim. Todella vähällä määrällä paikallisia sovelluksia. Joku voi pärjää pelkällä Office-paketilla ja sitten vaikka sillä OneDrive for Businessellä ja SharePointilla ja niin poispäin.
Ja sitten ennen kaikkea, että kuinka monta meillä on näitä liikkuvia käyttäjiä. Eli tätä EMS ei kannata laskea itselleen kuluna sillä lailla, että minulla on 1000 käyttäjää, minä maksan tästä 6 tonnia kuussa, vaan pitää miettiä nimenomaan niin päin, että kuinka paljon mulla on liikkuvia käyttäjiä, kuinka paljon mulla on semmoisia käyttäjiä, joille mä haluan nämä lisäpalvelut niin kuin tarjota. Ja sitä kautta niin todennäköisesti se leikkaantuu aika paljon se käyttäjämäärä. Sitten tietty se, että onko Office 365 paikoillaan, jos on, mitä osia siitä käytetään, siinä on aika paljon. Onko jotain muita pilvipalveluita, johon esimerkiksi haluaisi toimittaa single sign-onia, esimerkiksi Salesforcea tai vaikka Twitteriä. Twitter on aika hyvä esimerkki tuosta. Ja sitten mobiililaitteet, ketkä ne omistaa, minkälaiset hankintamallit niissä on. Onko Androidia, onko iOSia, onko tehnyt 2 vuotta sitten järeän päätöksen siitä, että kaikille Lumia, tämä on se, mihin me lähdetään. Nyt näyttäisi siltä, että se oli sitten väärä päätös, mutta Androidille ja iOSille on runsaasti hallintaa tässä tuotteessa. Windows 10 on myös runsaasti hallintaa, eli nyt kun tuli just 1-2 viikkoa sitten uusi versio, niin tuli vielä enemmän hallintaa. Minkä takia tämän MDM pitäisi kiinnostaa? Ja tämä on niin kuin siinä mielessä mielenkiintoinen juttu, että hallinta muuttuu ja muuttuu oikeastaan jo. Eli esimerkiksi Microsoftin politiikka nimenomaan nykyään. Silloin kun Windows 10 tuli, niin se Microsoftin politiikka ei ollut tämä, mutta nykyään se on pääpiirteittäin tämä. Jos tulee uusi asetus, mikä tahansa asetus Windows 10, niin pääsääntöisesti sitä voidaan hallita sekä GPOlla että MDMllä. Ja näin ollen me kaikki voidaan valita, että mitä me haluttaisiin. No nyt esimerkiksi tämä, että lataa viimeisimmät poliisit ja katso itse, mikä kiinnostaa. Microsoft on nyt julkaissut. Mä voin ottaa tosta vielä linkinkin ja laittaa tonne chattiin. Tosta ja toi taitaa itse asiassa, no joo, taisi lähteä se linkki, mikä avaa suoraan downloadiin, jos sitä likkaatte, niin sieltä tulee siis Exceli. Ja se mikä sieltä tulee, niin sieltä tulee tämän näköinen Exceli. Eli Microsoft pitää hyvää Excel-dataa siitä, että minkälaisia group-policy-objekteja muun muassa löytyy nyt sitten Windows 10 tai 2016 serverille. Ja täältä pystyy nyt sitten vielä erikseen käydä valitsemassa, painetaan tuosta Enable Editingia, niin täältä pystyy vielä erikseen käydä valitsemassa, että mitä versioita haluaa. Jos me tiputetaan nuo TP-versiot sieltä pois, niin me päästään 574 rekordiin, mitä siellä on. Okei, täällä on aika paljon sitten taas tietenkin tällaisia, että sama asetus on sitten eri puolilla tai tekee jotain muuta. Mutta jos me katsotaan esimerkiksi tästä näin, että mitä uutta 17.03 toi 120 uutta asetusta ja mihin nämä liittyy aika tämmöisiin niin kuin arkisiinkin juttuihin, niin kuin Microsoft Edgeen ja sen hallintaan, Windows 10 Hello for Businesseen ja näin poispäin, Use Phone Signin ja muuta. Ja tämä on nyt tietenkin se juttu, että vastaavat löytyy sitten myös MDMstä ja samoja asioita pystyy hallitsemaan MDMstä. Mutta sitten siinä on vielä toinen puoli. Periaatteessa jos me mietitään niin kuin täyttä hallintaa, me halutaan täysi hallinta, niin silloin teillä pitää olla kone, joka on liitetty domainiin, paikalliseen domainiin. Siinä on SCCM-klientti ja sitten meillä on vielä näitä niin kuin MDM-kuvioita. Silloin meillä on täysi hallinta. Sitten jos meillä on vain domeinissa oleva kone, se riittää meille, me saadaan GPOlla paljon aikaa, me voidaan sitä tehdä. Ja sitten joissain tapauksissa me voidaan valita sitten se kevyt hallinta, eli me käytetään sitten esimerkiksi pelkkää MDM. MDM pelkästään ei todennäköisesti useimmille riitä, eli siihen ei kannata välttämättä tällä hetkellä panostaa sillä lailla, että se on se juttu, mihin minä haluan nyt koko organisaationi viedä. Sitten on tietenkin näitä, että me elämme myös nykyään maailmassa, missä meillä on pilvipalveluita, meillä on palvelimia, palvelimet tehdään tuonne internettiin, jonnekin pilvipalveluun, ne ei ole välttämättä Active Directoryn jäseniä. Tämä ei kuitenkaan ole sitten taas niihin, vaan siellä esimerkiksi pitäisi käyttää PowerShellin DSCtä ja näin poispäin. Mutta jos laite on jotain semmoista, että se ei ole Windows, vaan se on Android tai iOS tai joku muu tämmöistä oma DM:ää tukeva, mikä on tässä niin kuin alapuolella, niin silloin voidaan käyttää noita. Tai esimerkiksi nanoserveri ei tue
kruppolisuja ollenkaan. Eli kruppolisut ei missään nimessä ole niin kuin katoamassa, mutta niiden vierelle on tulossa jotain muuta, ja sen takia muun muassa tämä MDMA on ihan mielenkiintoinen. Okei, jos tämmöistä haluaa esimerkiksi tässä on esimerkki, että miten me ollaan asiakkaalle tehty. Nämä on noin päivän urakkaa, joskus 2, mutta joka tapauksessa jos halutaan tämmöinen pokki, että mitä siellä pystyy tekemään, ensimmäinen 90 päivää tai oikeastaan 30 päivää Office 365 kanssa, niin pääsee täysin ilmaiseksi, eli ei tarvi sen kummemmin. Sitten tietenkin, jos Office 365 on siellä jo käytössä, niin voi ottaa esimerkiksi EMS:stä, voi ottaa 90 päivän trialia ja lähteä sillä kokeilemaan. Nyt kun mennään sinne mobiililaitemaailmaan muun muassa, niin me tarvitaan tässä sitten niin esimerkiksi tämmöisen projektin osalta, niin me tarvitaan Gmail-tilejä, me tarvitaan Apple ID:tä, me tarvitaan Microsoft-accountteja, ja näitä ei kannata käyttää omia, meidän pitää tehdä ihan sitten tuommoinen joku Apple ID niin kuin organisaatiolle, ja Gmailille sama juttu, ja paljon DNS-määrityksiä, erilaisia asioita, mitä käyttöönottoon tulee, mutta joka tapauksessa niin käyttöönotto on aika kevyt. Hallinnasta sen verran, että tällä hetkellä kun niitä siirretään Azure ja Office 365 admin-portaaleihin näitä asioita, niin siirtymäaikana nämä on melko jäätävä määrä erilaisia portaaleja, mitä pitää tehdä. Mä tuun pääsääntöisesti käyttämään 2 ylintä, oikeastaan toisiksi ylintä, sanotaan näin, että mä pysyn tuolla Azure-portaalissa aika paljon, mutta mä näytän noita kaikkia muitakin, mitä sieltä tulee, mutta portaaleita on joka tapauksessa niin melko reilusti. No hyvä. Nyt sitten laitteiden hallinnasta, kun lähdetään sitä miettimään, niin laitteita hallitaan siis, mille tämä tarjoaa laitehallintaa? Androidille, iOSille, Windowsille, PClle, sitten Windowsille mobiilipuolelle. Laajin hallinta iOSille, joo, Android hyvänä 2, joo, paitsi että nyt kun tuli pari viikkoa sitten 17.03, niin tuntui siltä, että Windowskin on tässä Microsoftin hallintatuotteessa erittäin hyvin edustettuna, joka on tietty ihan positiivista. Jos mä näytän pikkusen näitä, tässä esimerkiksi Azure-portaalista, niin mä voin täältä lähteä tekemään tämmöisiä device configurationeita ja device configurationeissa, kun mä lähden luomaan profiileja. Nyt niin kuin enempää menemättä nyt hirveän diippeihin näihin asioihin, niin otetaan tuosta vaikka Androidista, että mitä kaikkea vaikka siitä laitteesta voidaan lähteä rajoittelemaan, niin täällä on tämmöisiä asioita kuin 11 asetusta generaalissa, 10 asetusta passwordiin, ja esimerkiksi nämä on sellaisia niin kuin perusjuttuja, jotka on hyviä laittaa eli homma toimii sillä lailla, että mä vaadin kaikilta käyttäjiltäni salasanan laitteissa, mä määritän kuinka monta pinniä sen pitää olla, mä kerron jotain muita fingerprinttejä tai vastaavia, mitä siihen liittyy, ja mä voin vaatia esimerkiksi salausta. Ja kun mä olen nämä asetukset laittanut, niin mä pääsen nämä sitten deployaamaan tuonne kentälle, ja siitä se lähtee. Nyt mielenkiintoisena, että jos me katsotaan 10, 20 ja pikkusen rimoja päälle, että mitä kaikkea tuosta löytyy, vaihdetaan esimerkiksi iOSiin, ja otetaan täältä nyt sitten vaikka device restrictions tai jotain muuta. Niin kuin näette, niin määrät on heti aika paljon. Ensinnäkin näitä aihealueita on paljon enemmän iOSille. Täällä on 43 settingsia, 15 settingsia, 12 settingsia, 18 settingsia. Ja täältä esimerkiksi lähdetään niin hyvin pitkälti samanlaisia asioita ja samaltahan nämä näyttää. Eli mitä vaaditaan esimerkiksi salasanojen osalta ja näin poispäin. Eli ei näissä mitään. Ja sitten jos otetaan vielä vaikka Windows 10 ja later ja otetaan täältä samalla tavalla device restrictions, mitä pystytään, niin täällä on nyt sitten 22 asetusta tai muuta. Eli täällä on melko reilusti näitä, ja johon tässä menee 1,5 päivää, kun käy nämä läpi, että mitä kaikkea pystyn tekemään. Suurin osahan näistä on kuitenkin sitten taas sellaisia, että me ei välttämättä haluta näihin kauheasti ottaa kantaa. Nämä on kuitenkin niin kuin laitteista otetaan ominaisuuksia pois. Suurin osa teistä ei todennäköisesti halua esimerkiksi blokata kameraa tai muistikortteja tai internet-sharingia tai jotain muita asioita. Ja se on ihan okei, eikä näillä välttämättä ole tarkoitus niitä hallitakaan niin kuin siinä mielessä, että otetaan esimerkiksi se tietoturvapuoli, otetaan se niin kuin vaan paremmin haltuun. Eli hallinta on siinä mielessä aika laaja. No sitten, että mitä meidän tarvii tehdä, jotta me päästään näihin tilanteisiin. Me joudutaan muun muassa
me joudutaan esimerkiksi Windows 10 toimii ihan suoraan, meidän ei tarvitse siihen oikeastaan tehdä yhtään mitään muuta kuin todeta, että Windows 10 rollataan ja sen jälkeen me päästään sitä hallitsemaan. Applella meidän tarvitsee käydä hakemassa tämmöinen Applen varmenne, joka siis käytännössä meinaa sitä, että se iOS-laite niin kuin luottaa näihin meidän hallintatoimiin ja sitä kautta pääsee sitten eteenpäin. Ei ole kauhean pitkäkestoinen homma, että saadaan toimimaan. Sitten Android-puolella niin Bring Your Own Device ja Choose Your Own Device käyttö niin ei käytännössä vaadi mitään asetuksia, mutta sitten on muun muassa tämmöinen näin kuin Android for Work. Ja jos me nyt sitten käydään tuosta lyhyesti katsomassa, että Android for Work, niin löytyypi tällainen sivusto, mistä pääsee sitten tsiikailemaan asioita. Se, mikä täältä Android for Workista muun muassa löytyy, niin on sitten ihan kauppa. Eli nyt tässä kohtaa me tarvitaan sitten se organisaation Gmail-tili, jolla me mennään sinne kauppaan ja me hallitaan sitä kauppaa ja me voidaan sieltä esimerkiksi approvata erilaisia sovelluksia. Tämä tulee vielä tuosta myöhemmin, mutta Android for Work lyhyesti sanottuna on siis se, että Android-laitteeseen tulee 2 profiilia. Tulee työprofiili ja tulee kotiprofiili tai henkilökohtainen profiili. Loppukäyttäjä voi henkilökohtaiseen profiiliin tehdä mitä haluaa ja me hallitaan pelkästään sitä niin kuin work-profiilia, jolloin me voidaan se puoli tuhota esimerkiksi ja näin ollen sitten me ei päästä kuitenkaan loppukäyttäjän esimerkiksi dataa tuhoamaan liiaksi sieltä alta pois. Muita sitten, mitä on eri asetuksia, Office 365 toimii aika lailla suoraan, sekin pitää tuonne kertoa, että halutaan sen kanssa toimia. Muita mahdollisuuksia, mitä ehkä haluttaisiin, meillä olisi sertifikaattipalvelut, meillä olisi mahdollisuus jakaa sertifikaatteja mobiililaitteille, joskus niitä tarvii esimerkiksi langattomia verkkoja varten. Intune osaa hallita myös ihan Windows-klientteja. Täällä on tämmöinen niin sanottu niin kuin fat client, mitä tulee siihen, eli ihan MSI-paketti tai Exe, mikä ladataan koneelle. Sen jälkeen me saadaan sinne sitten TeamVieweria ja virustorjuntaa ja sovellusjakelua aikaiseksi ja niin poispäin. Totakin käytetään. Siellä on Microsoftilla isoja päänahkoja, esimerkiksi Toyota kuulemma hoitaa asiaa sillä lailla, että heidän kaikki huollon koneet muun muassa, niin ne ei ole domeinissa tai missään, mutta ne on internetissä ja näin ollen niitä pystytään sitten päivittämään esimerkiksi tuolla tavalla. Kyllä. Niin, Applesta vielä tuosta edellisestä, niin pitisi se sanoa, että Applellahan on sitten nämä omat tämmöiset niin kuin DEP- ja VPP-ohjelmat, Volume Purchase Programmi ja Device Enrollment Programmi, joita pystyy käyttämään. Ja silloin esimerkiksi Applen suhteen niin saadaan sellaiset työkalut, että pystytään niin kuin enrollaamaan iPadeja esimerkiksi aika tehokkaasti. Sitten taas, jos me ollaan siinä tilanteessa, että me vaan ostetaan iPadeja ja muuta, niin nämä laitteet on pääsääntöisesti tarkoitettu siihen, että ne on henkilökohtaisia laitteita. Ja esimerkiksi Applen iPadissa niin se, että ollaan pelkästään ID:n varassa, niin kyllä se edelleen tarvii sen Apple ID:n, jotta sitä on niin kuin kiva käyttää ja sillä jotain tekee. Muuten sitten vielä niin kuin hallintaan liittyen ja näin poispäin, niin pääsääntöisesti käytetään Office 365 ryhmiä tai Azure AD-ryhmiä, security groupeja, mennään käyttäjäryhmillä, laiteryhmiä ei oikeastaan käytetä. Käyttäjään kohdistetaan ne säännöt ja tämä on siinä mielessä nyt tosi toimiva juttu, että käyttäjään kohdistetaan säännöt, koska silloin me voidaan vaan todeta, että tolle käyttäjälle pitää olla tollaiset asetukset. Ja sen jälkeen tämä niin kuin MDM-puoli hoitaa sen laitteen siihen kondikseen, kun sen pitää olla. Meidän ei tarvitse tavallaan niin kuin ylläpitää sitä suhdetta sen suhteen, että tuolla käyttäjällä on iOS ja tuolla käyttäjällä on Android-kompoja. Ja sitten meidän ei myöskään tarvitse niin kuin mitenkään olla siinä mukana, että okei, käykö nyt joku sitten hakemassa itselleen Android-laitteen esimerkiksi niin kuin firman ostoprosessin ulkopuolelta tai jotain muuta. Eli tehdään ryhmiä tarpeen mukaan sovellusjakeluille omia, määrityskäytännöille omia, yhteensopimuus. Sitten on tämmöinen kuin ehdollinen käyttöoikeus, eli conditional policy. Täytyy muun muassa se tuosta vielä näyttää. Sitten kun me mennään sinne Intune-portaaliin, jos mä otan tosta nyt vielä sitten. Tässä on Intunen tämä niin sanotusti perinteinen portaali.
perinteisessä portaalissa, niin mä menin tänne IEllä sen takia, että tämä kyseinen kikkula vaatii Silverlightin ja ne on tätä tällä hetkellä nyt sitten tappamassa. No niin, joo, hyväksy vaan kaikki. Kenenäs mä nyt mennään tommosena kaveri. Jaha. Noin. Niin okei. Intune-portaali siis muun muassa näyttää tältä ja suurin osa näistä asioista on jo tuotu tuonne uuden Azure-portaalin puolelle. Täällä meillä on kuitenkin, no katsotaan tuleeko tästä nyt mitään. Noin. Niin täällä meillä muun muassa näkyy käyttäjät, täällä näkyy Teppo-testi, meikäläinen ja sitten tämmöinen admin-käyttäjä. Täällä näkyy myös sitten laitteet, mitä voidaan pyöritellä. Laitetyypit on nyt sitten mobiileja, täällä on omistajuuksia, on henkilökohtaista yritystä, osa on Active Directory rekisteröityjä, osa on Exchange ActiveSync aktivoituja, eli niissä on sähköpostitilit ja täällä näkyy sitten käyttöjärjestelmiä, eri versioita, mitä kaikkea täältä löytyy. Näitä pystyy niin kuin tätä kautta katsomaan. Yksi semmoinen merkittävä juttu tässä on se, että täällä ei suinkaan näy siis kaikki käyttäjät. Intune ei tarvitse kaikkia käyttäjiä. Täällä näkyy pelkästään ne käyttäjät, joilla on Intune-lisenssi tai EMS-lisenssi ja ovat enrollaneet laitteet. Ne on ainoat, mitkä täällä näkyy. Mutta sen lisäksi esimerkiksi täällä on sitten myös, jos mä näytin äsken noita configuration policyja, niin täällä on nyt sitten määrityskäytäntöjä. Määrityskäytännöt esimerkiksi tätä kautta, jos mä otan vaikka sen Androidin, tämä suomenkielinen on melko karua käytettävää, mutta täältä nyt sitten kun lähtee katsomaan, niin täällä on tämän näköinen käyttöliittymä, mitä tulee näihin niin kuin asetusten hallintaan ja asetusten käyttöön. Eli nämä saadaan niin kuin tätä kautta pois. No nyt sitten määritykset on yksi juttu, mitä me voidaan tehdä. Toinen juttu on sitten se, että me voidaan vaatia koneelta erilaisia yhteensopivuuskäytäntöjä. Eli siis me voidaan vaatia, että minkälainen kone on compliantti. Ja kun me määritetään, että mitä niissä koneissa pitää olla, ja me määritetään myös, että mitä niiden pitäisi olla, niin silloin me voidaan lähteä käyttämään tämmöistä kuin ehdollinen käyttöoikeus, eli conditional access. Nyt tämä conditional access esimerkiksi Exchange Onlinein kanssa toimii käytännössä sillä lailla, että kaikissa ympäristöissä laitteiden on oltava toimialoille liitettyjä tai yhteensopivia, ja täältä voi estää jopa ovan, mikäli sikäli laite ei ole yhteensopiva. Ja kenelle tämä otetaan käyttöön, otetaanko kaikille käyttäjille vai vapautetaanko joku tietty porukka tai laitetaanko vain jollekin tietylle. Näiden kanssa siinä kohtaa, kun teillä on se 1000 käyttäjää tai satoja tai kymmeniä tuhansia käyttäjiä, niin pitää olla melko varovainen. Eli laittamalla ton täpän päälle, estämällä kaikki asiat ja unohtamalla määrittää esimerkiksi yhteensopivuuskäytäntöjä tai muita määrityskäytäntöjä, niin ei varmasti tienaa kuukauden työntekijän titteliä, koska käytännössä se lopettaa niistä laitteista niin sen koko toiminnan siihen paikkaan, mitä tulee niin kuin sähköposteihin ja muihin. Nyt jos mä otan tästä esimerkin, että miten tämä toimii. Tässä tapauksessa täällä on kaveri sisällä, kaverin nimi on Teppo-testi, ja jos Teppo tästä painaa tällä uudella koneellaan, jonka hän on juuri hankkinut, niin hän painaa vaikka portal.office.comiin, pääsee tänne sisään, jos mä muistan salasanan, katsotaan noin. Näin, Teppo lokkasi sinne ja pääsi hienosti tänne Office 365-portaaliin, jonka jälkeen homma jatkuu sillä, että kun hän koittaa mennä sähköpostiin, niin tämä tuleekin tälleen, että et pääse vielä tähän. IT-osasto varmistaa, että laite on ajan tasalla ja bla bla bla. Ja se mitä Tepon pitäisi nyt sitten tehdä, niin Tepon pitäisi enrollata tämä laite jotta hän pääsisi tonne. Toinen homma, mitä Teppo nyt on sitten tehnyt, niin tässä on toinen laite, jonka Teppo on enrollannut. Mennään sinne ensin pinnillä sisään. Ja muun muassa täällä näin, niin sähköposti toimii ihan ok. Eli jos muuten sama kaveri, mutta täällä sähköposti pelaa ja täällä ei pääse edes web-selaimella tonne. Miten tämä varsinainen nyt sitten vaikka enrollmentti tehdään? Tässä on erilaisia malleja silloin, kun otetaan esimerkiksi laitteita käyttöön. Jos niitä rullataan Azure Active Directoryin suoraan, niin mikä siinä?
siitä vaan, siitä vaan, mutta jos laite on jo käytössä, kun tämä tuote otetaan käyttöön, mikä on yleensä se tilanne, niin muun muassa täältä Windowsin ihan settingsistä löytyy, jos mä lähden katsomaan täältä accounteista, ja accounteista löytyy täältä Access Work or School. Ja täällä on jo, että tämä on konnektoitu Edera Training Oyn Azure AD:hen, mutta jos mä konnektoin tämän tilin nyt sitten vielä tonne meidän MDM:ään, eli Teppo-testiä. Organisaatio löytyi. Päästään organisaation Intune Enrollment-sivustolle. Ja kun mä kirjoitan tänne nyt sitten käyttäjätunnuksen, niin tässä kohtaa, mitä vielä tapahtuu, niin tulee two-factor tunnistautuminen. Nyt mulla soi täällä puhelin. Käytät Microsoftin sisäänkirjautumisen tarkistusjärjestelmää. Viimeistele tarkistus painamalla ruutua. Ruutua eli hashtagia, eli risuaitaa, On tarkistettu. jonka jälkeen mä pääsen nyt tonne noin, ja mun laite lähdetään tästä kohtaa niin kuin enrollaamaan. Ja näin ollen se on nyt sitten almost finished ja niin poispäin. Samalla mitä tässä nyt alkaa sitten tapahtumaan, niin tässä alkaa myös tapahtumaan semmoisia asioita, että jos me katsellaan täällä näin, niin mulla ei ole täällä nyt mitään recently added juttuja. Jos mä täältä esimerkiksi käyn hakemassa vaikka PowerPointia tai jotain muuta, niin mulla on tällä hetkellä täällä vaan PowerShellia ja PowerPItä. Katsotaan, jos tähän koneeseen nyt ei sen kummemmin kosketa, että päästäänkö tästä tänään vielä. Nyt tuli ilmoitus, että encrypts on needed, selvä juttu, eli jotain semmoista tarttis. Ja nyt tulee, että PowerPoint Mobile, Excel Mobile, yritysportaali ja muut kaikki asiat, mitä mä nyt oon tuolta määrittänyt, niin lähtee tähän tippumaan. Eli käytännössä tässä oli niin kuin enrollmentti Windows 10 osalta. Mulla ei nyt ole iPadia eikä mitään muuta, niin kuin esimerkiksi Android-laitetta, mitä mä saisin tuohon teidän ruudulle, mutta niissä muun muassa niin enrollmentti menee ihan täsmälleen samalla tavalla. Ja sitä kautta päästään niin kuin näihin kuvioihin käsiksi. Ja nyt jos sitten täältä uskaltaisi kokeilla, no ei päästä vielä tähän encrypts on needed, käydään täältä lyömässä, toi pitää kyllä heittää ensin. Noin. Laitetaan BitLockeri päälle ja kenenkään ei pitäisi mun mielestä nykyään mennä ilman salausta, ei missään nimessä, koska se on kuitenkin mahdollista tämän päivän laitteissa, niin salatkaa laitteenne. Silloin teidän ei tarvitse olla huolissanne siitä, että mitä sille laitteelle tai sen kovalevylle tai jollekin muulle käy. Eli jos joku menee vielä ilman salausta, niin hävetkää ja laittakaa se äkkiä päälle. No, ei pääse ihan vieläkään. Katsotaan vielä täällä hallintalaiteportaalissa, että mikä on homman nimi, mutta jätetään toi tuohon pyörimään ja ihmetellään sitten, että mitä siinä tapahtuu. Hyvä. Alkaa olemaan aika mennä eteenpäin, eli tuossa tuli näytettyä pikkusen aikaisemmin jo niitä Intunen asetuksia ja poliisuja, joita on siis runsaasti, ja tuli näytettyä tässä myös nyt sitten Conditional Access. Yksi vielä asia, mikä voisi käydä tuossa läpi, on tästä enrollmentista pari juttua. Tyypillinen tilanne on se, että käyttäjällä on jo laite, jota aktiivisesti käytetään. Yksi tapa on käyttää conditional accessia tämmöisenä niin kuin hyvänä pakottajana. Eli käytännössä todetaan, että sä et pääse mihinkään, jos et sä enrollaa sun laitetta. Ja tämä toimii nyt sitten iOSille, Androidille ja kaikille muille. Nyt sitten tämä on siinä mielessä vähän rankka tapa. Ennen kaikkea enrollmentti ei välttämättä ole ollenkaan tekninen projekti, tämä voi olla viestintäprojekti, tässä voidaan vuosi pumpata ihmisille tietoa siitä, että meiltä saa nyt turvallisia puhelimia, missä on asetuksista pidetty huolta ja pidetään niin kuin asiat turvassa. Ja tätä voi myydä ihmisille myös sillä, että myös teidän omat laitteet pysyy, niin kuin teidän omat laitteet ja teidän oma data pysyy paremmassa turvassa, kun me laitetaan täältä päälle teille salausta ja pinniä ja kaikkea muuta niihin puhelimiin, mitä niissä ehdottomasti kuuluisi olla. Sitten on tietenkin sovellusten hallinta. Sovellusten hallinnassa on erilaisia vaihtoehtoja, mitä pystyy tekemään. Voidaan asentaa sovelluksia täältä
Intunen kautta näille kaikille mobiilialustoille. Ja silloin niistä tulee käytännössä management-sovelluksia, eli me voidaan myös sitten hallita jossain vaiheessa sitä, että miten se data liikkuu niissä. Asennusvaihtoehtoja on muutamia, eli asennus joko linkillä storesta kaikkien alustojen osalta toimii aika lailla niin kuin samalla lailla. Tai sitten Windowsille on noin Apache ja MSI-paketit. Exeä ei löydy MDN puolelle, mutta se löytyy Intunen tavallaan sieltä niin kuin Fatin clientin puolelta. Ja sitten Windows 10 on esimerkiksi tuommoinen himmeä härdelli nimeltään Business Store. Mä en koskaan muista näitä linkkejä eikä varmaan kukaan muukaan, mutta jos äsken oltiin Android for Workissa ja kirjoitetaan seuraavaksi, että Business Store 10 tai jotain tuommoista, niin täältä löytyy Windows Store for Business, ja kun me painellaan sinne sisään, niin täältä pystytään sitten ottamaan tämä käyttöön. Mikäli sikäli tämä on jo käytössä, niin sitten sinne tarvitsee vain kirjautua, eli se menee niin kuin sitä kautta. Hehe. Jaa. Edera Demo Admin. No niin, kato, ehdot pitää. Kaikkihan nämä aina lukee, niin ei muuta kuin menoksi. Eli sen jälkeen, kun tämä Business Store otetaan käyttöön, niin me voidaan täältä Business Storesta, me voidaan nyt sitten valita sovelluksia ja etsiä sovelluksia. Eli käytännössä tämä homma toimii siis sillä lailla, että täältä me voidaan Today-sovellus, niin me voidaan tämä tästä valita ja ostaa. Sitten me todetaan, ei me oikeasti osteta, kun se maksoi. Miten mä nyt semmoisen tulin ottamaan? Olisiko Slack ilmanen? Noin, Gette App. Ja sen jälkeen mä valitsen, että haluanko mä jakaa sitä onlineissa vai offlineissa. Jos mä haluan jakaa sitä onlineissa, mä totean, että Gette App. Ja nyt mä ostan tämän yritykselle, joten tämä on nyt sitten ostettu ja tämä on lisätty inventaarioon. Ja mitä se inventaario meinaa? Se inventaario meinaa, että täältä päästään esimerkiksi sovelluksia katsomaan, mitä kaikkea mulla on. Ja mulla on täällä nyt erilaisia sovelluksia, jotka mä olen ostanut. Ja mulla on täällä nyt myös sit sellaisia sovelluksia, jotka ovat privaattistoressa. Ja nämä privaattistoren sovellukset sitten taas näkyy esimerkiksi sillä lailla, että jos mikäli sikäli mä menen vaikka tällä Teppo-testillä tänne storeen, niin täällä on sovellukset, pelit, musiikki, elokuva, TV ja sitten täällä on Edera Demo Oy. Ja Edera Demo Oyn kautta loppukäyttäjä näkee niitä applikaatioita, jotka hänelle on määritetty. Ja tässä tapauksessa nämä nyt on kaikki jo asennettu, joten se menee siellä. Mutta sitten taas, jos Tepolle tulee mieletön fiilis ostaa Kendrick Lamarin uusin sinkku, niin siinä kohtaa kun painaa tuosta nappia, että tämä on 9,99 €, niin se on sitten oma Microsoft-accountti ja oma luottokortti, millä voidaan toimia. Mutta siis noita sovelluksia pystyy laittamaan tuonne. No sitten on tietenkin tämä näin, että Android work play google.com, kokeillaan tällaista. Ja tässä tapauksessa tilanne on siis se, että mä otan täältä nyt jonkun Skype for Businessen ja mä approvaan tämän sovelluksen, nyt siis Googlen palvelussa, niin mä approvaan tämän sovelluksen ja niiden asioiden osalta, joita täällä on, niin mä approvaan tämän, jonka jälkeen tämä näkyy mulle Intune-konsolissa. Eli nyt esimerkiksi sovellusten jakeluun täällä on vielä otetaan, mennään tuonne Intuneen, kohta pitää hyppää noihin muihin juttuihin, mutta näytetään vielä tämä. Otetaan täältä esimerkiksi Mobile Apps. Ja tässä on esimerkiksi lista asioista, jota mulla on tällä hetkellä hyväksytty tuo kaupassa. Ja jos mä menen tänne Android for Workiin, painan täältä synkkiä, niin se synkkaa tämän mun kaupan. Nyt se on synkannut ja se mun äsken ostama sovellus niin pitäisi näkyä tässä listassa, jonka jälkeen mä voin sen sitten lähteä tuomaan tonne Android-alustalle. Ja täältähän löytyy Hill Climb Racingia ja
Pokemon Gouta muun muassa, mitä tuolta nyt on sitten niin kuin hyväksytty näin niin kuin demomielessä, eli löytyy sieltä. Eli tässä on Applelle, tässä on Androidille ja tässä on Microsoftin näille alustoille ja kaikkien store-kaupoille löytyy vastaavanlainen palvelu. Se on käytännössä se, mitä tämä koko homma tässä tapauksessa tarkoittaa. Hyvä. Sitten on vielä viimeinen, että miten me onnistutaan enrollaamaan noita laitteita. Tähän demoon on käytännössä yksi yritys, katsotaan toimiiko se. Tässä on nyt eräskin kone, joka on juuri otettu käyttöön. Tämä on 17.03 version Windows 10. Siinä kohtaa, kun Microsoftin tuotteita otetaan käyttöön, niin liksutellaan nämä perusasiat tästä läpi. Sen jälkeen se vielä katsoo, että okei, ollaanko internetissä. Jos ei olla internetissä, niin se antaa tässä kohtaa vielä pikkusen korjata asioita. Ja toivon mukaan se pyytää multa kohta sitten tunnuksia, että mä pääsen eteenpäin. Just a moment. Tehdään niin, että mä käyn kohta katsomassa, että mitä sille kuuluu. Tähän on yksi yritys tähän demoon. Näin se vaan menee. Koska mä joudun aina asentamaan tämän Windowsin, kun mä haluan tämän näyttää. No, jäädään katsomaan. Sillä välin niin meillä on tommonen puoli tuntia tässä aikaa katsoa vielä identiteetin hallintaa ja muutamaa muuta kuvioa. Identiteetin hallinnan osa-alueet lyhyesti. SSO erilaisiin SaaS-sovelluksiin, reverse proxy, sillä pystyy sisäiset sovellukset julkaiseen. Se voi olla ihan vaan OVA esimerkiksi paikallisesta Exchangeista, SharePointista, Easy-pohjaiset sovellukset, multifactor-autentikointi, erilaiset monitoroinnit ja self-service-työkalut. Käytännössä tähän niin kuin identiteetin hallintaa se näkyvin osa, mitä me pystytään toteuttamaan, niin yksi tämmöinen osuus tähän kaikkeen voisi olla, nyt mulla on täysin sekaisin nämä omat systeemit täältä näin, niin otetaan tuosta Teppo-testi, ja Teppo-testi, jos painaa nyt sitten esimerkiksi tämmöiseen kuin myapps.microsoft.com. myapps.microsoft.com, niin tämä on portaali, jossa loppukäyttäjä voi hallita omia kuvioitaan. Muun muassa täällä tapauksessa niin Teppo pystyy määrittämään itselleen ryhmiä, pystyy katsomaan mihin ryhmiin kuuluu. Hän kuuluu MDM-usereihin, MDM, MFAhan ja demogroupiin. Teppo pystyy myös luomaan ryhmiä. Eli webinaariryhmä. Kaikki käyttäjät voivat liittyä tähän ryhmään, jonka jälkeen Teppo on nyt sitten tämän webinaariryhmän ylläpitäjä ja pystyy hallitsemaan asetuksia sun muita. Sen lisäksi Teppo pystyy hallitteen omaa profiilia. Eli täällä on nyt sitten muun muassa salasananvaihto. Määritä omatoiminen salasanan vaihtaminen tarvitsee erilaisia lisätunnistautumisia, matkapuhelinta. Mä voin sitä tuosta oikein likatakin. Erilaisia matkapuhelin tai vaihtoehtoinen sähköpostiosoite tai turvakysymys tai jotain muuta. Ja katsotaan, kun mä annan tuohon nyt sitten uudelleen vielä salasanani. Niin mun pitäisi päästä. Ja täällä on nyt muun muassa, että okei, työpuhelinta ei ole määritelty, todentamisen puhelinnumero on meikäläisen kännykkänumero, todentamisen sähköpostiosoite on mun sähköpostiosoite, jota täällä pystyy käyttämään. Näyttää hyvältä, selvä juttu, ja näin ollen mulla on salasanan vaihto mahdollista. Näitä tietenkin laitetaan sitten siinä kohtaa niin käyttäjille siihen kirjautumisen yhteyteen ja niin poispäin. Eli kun käyttäjä menee normaalisti vaikka web-mailiin tai vastaavaan, niin sitten siinä kohtaa hänet pakotetaan suorastaan antamaan uusia tietoja itsestään. Täällä näkyy myös laitteet. Pystytään hakemaan BitLocker-avaimia niihin laitteisiin, jotka on salattu, ja tämän tyyppisiä asioita voidaan hoitaa. Sitten jos mennään tänne sovelluksiin, niin
täällä on erilaisia esimerkiksi single sign-on asioita, mitä voidaan ajaa erilaisiin juttuihin, jos mä avaan tuosta Teamsin. Mun ei tarvi välttämättä osata mennä Teamsin sivuille, mun ei tarvi tietää, että teams.microsoft.com on se paikka, mihin mä menen, vaan mä voin tätä käyttää ja päästä näin ollen sitten pulina kanavaan ja tehdä mitä lystää. Täällä on myös mahdollista tehdä kolmannen osapuolen juttuja. Tää on nyt viime aikoina, tähän on tullut semmoinen päivitys, katsotaan toimiiko se. Eli mä likkasin tuossa Twitteriä ja aikaisemmin tämä on toiminut pelkästään IE:ssä. Nyt ne on tuonut tähän Edge-tuen, mutta näyttää siltä, että mulla ainakin täällä näin niin tuli error access is denied tai jotain muuta, joten siirrytään tässä hommassa eteenpäin. Ideana kuitenkin se, että päästään esimerkiksi johonkin määritettyyn Twitter-tiliin, vaikka firman Twitter-tiliin, niin päästään sillä sitten eteenpäin. Hyvä. Tuossa on muuten nyt se enrollmentti, eli jos vaikka tommonen kaveri tässä nyt sitten kirjautuu sisään, ja taas kerran tulee nyt sitten, puhelinvarmistus, mä hoidan sen tuosta vähän nopeammin tällä kertaa, ei kuunnella viestiä sen kummemmin, mutta laitetaan se tonne menemään, niin tästä meidän pitäisi oikeastaan päästä siihen, että uuden laitteen esimerkiksi määrittäminen, niin se tässä kohtaa ottaa jo tietyt asetukset haltuun, setup your device ja niin poispäin, jonka jälkeen tämän pitäisi nyt vielä kysyä multa, että hei, organisaatiossasi halutaan, että käytetään Windows for Hellota ja näin ollen sun pitäisi laittaa tähän pinnit ja muut kuviot. Eli kun päästään tästä eteenpäin, niin se on siinä. Mutta okei, hai ja niin poispäin, jätetään se tonne pyörimään, koska me ei haluta nyt katsoa se vielä sen verran pitkään. Hyvä, sitten PIMMI. Lyhyesti PIMMI, mistä on kyse. PIMMI eli Privileged Identity Management mahdollistaa tunnusten ylläpidon. Tämä meikäläisen Teppo-testi, niin sen lisäksi, että se on aivan mahtava loppukäyttäjä ja sillä on mahdollisuus tehdä kaikkia asioita, niin se on myös itse asiassa tämmöinen SQL-kuru, mikä tarvitsee aina välillä sitten isompia oikeuksia esimerkiksi Active Directoryin ja tuonne Azure Active Directoryin ja näin poispäin. Azure-portaalin ja PIMin idea on oikeastaan se, että voitte määrittää ensimmäisenä tai nähdä sen, että kuinka monta adminia teillä on, onko admineilla multifactor authenticoinnit päällä, jos siellä on ylimääräisiä administraattoreita eri rooleissa, niin miten me saadaan nämä hommat hoidettua ja miten me saadaan nämä hommat hanskaan. Ja tässä muun muassa niin mä näyttäisin teille tällaisen demon, missä Teppo käy nyt sitten pikkusen soheltamassa tuolla Azuren puolellakin vielä. Eli tämän määrittämisessä on vähän kovempi homma, mutta nyt esimerkiksi Teppo-testi ederademo.com on täällä ja niin kuin näette, niin hänellä on täällä SQL ja kaikenlaista muuta, mutta hänellä ei ole oikeuksia täällä. Jos hän menee tänne Privileged Identity Managementiin, niin täältä muun muassa niin Teppo voi itse henkilökohtaisesti aktivoida roolinsa. Hän voi pyytää tässä tapauksessa Global Administratorin oikeuksia ja painamalla Activate häntä pyydetään kertomaan syy. Ja jos syy on, että koska mä voin, ja sen jälkeen painetaan OK:ta ja aktivoidaan tästä nyt sitten tämä kyseinen rooli, niin Teppo-testi on, viestisano, Teppo-testi on aktivoitu Global Administrator roolille aina tähän päivään kello 11.55, eli 2 tuntia eteenpäin. Ja tässä tapauksessa nyt sitten niin ei muuta kuin Teppo on valmis menemään tänne näin riahumaan juuri niillä asioilla, mitä hän haluaa riahua. Eli tässä oli niin kuin PIMMI lyhyesti. Toinen juttu, mitä tämä PIMMI tekee, niin tämä PIMMI itse asiassa lisenssoi nämä samat asiat myös sitten sisäverkon puolelle. Ja tätä kautta voidaan sitten käyttää MIMMiä ja PAMMia tuolla niin kuin 2016 servereiden kanssa ja hallita samalla tavalla myös sitten ihan domain käyttäjätunnuksia ja siellä ylläpito-oikeuksia. Hyvä. Sitten vielä datan hallinta. Datan hallinta.
salaus paikasta ja tyypistä riippumatta. Lyhyesti kuvaten, laite vapaa. Ideana se, että loppukäyttäjät voivat ottaa näitä faileja ihan mistä tahansa he nyt sitten halajavat ja luokitella niitä ja säätää niitä, ja sitten adminit tietenkin tekee samaan aikaan sitten jotain muuta vastaavaa asiaa. Otetaan tästäkin taas suoraan nyt sitten, tai ei ota ihan vielä demoa, laitetaan tuosta ensin vähän slaidia eteenpäin. Azure-portaalin kautta voidaan tehdä erilaisia polisyjä, eli se miten tämä information protectioni tapahtuu on se, että me kerrotaan polisyillä meidän loppukäyttäjien laitteille, että miten homman pitää toimia. Ensin me tehdään policy, jonka sisällä on tämmöisiä laapeleita. Laapelit voi olla personal, public, internal, secret, joku muu teidän määrittämä. Ja laapeli taas voi sisältää erilaisia määrityksiä siitä, että laitetaanko sinne alas joku tunniste, ylös joku tunniste, laitetaanko watermarkkia. Ja sitten se, että tunnistetaanko me tiettyjä konditioneita, että jos joku tieto esimerkiksi löytyy dokumentista, niin miten se merkittäisi automaattisesti ja saataisiin se homma hoitoon. Ne laapelit ja niiden asetukset näyttää suurin piirtein tältä. Täällä on esimerkiksi personaaliin, niin onko se päällä, määritetäänkö jotain permissioneita, ei määritetä, personaaleja ei tarvitse suojata, tai voidaan jopa niin kuin tehdä niin, että halutaan poistaa suojaus. Ja sitten halutaanko me laittaa joku visuaalinen merkki siitä, että tämä kyseinen data on sitten esimerkiksi personaalia. Se, miten tätä käytetään tuolla vaikka nyt sitten Teppo-testin tapauksessa, laitetaan pois, niin tulee vähän yksinkertaisemman näköinen. Esimerkiksi tällä lailla. Täällä tehdään vaikka tällainen. Avataan Wordi. Mä näytän nyt Officella tämän silläkin uhalla, että tämä toimii myös sitten minkä tahansa muun failin kanssa. Mä näytän sen tuosta vielä. Mutta tässä on nyt esimerkiksi asennettu kaikki tarvittava tähän kyseiseen Word-kirjaan, jolloin mä voin todeta, että okei, tämä on personal dataa ja näin ollen tätä käsitellään sellaisenaan, eli kun mä laitan tähän jotain asioita. Toinen, että mä voin poistaa nuo kaikki asetukset sieltä. Ja kokeillaan vaikka tämmöistä, että jos mä laitan 42, 42, 42, 42, 42, 42, 42, eli tämä muistuttaa nyt jonkun verran luottokortin numeroa, ja vaikka näin, älkää käyttäkö tätä nyt sit missään. Ja nyt kun mä painan tosta noin tallenna, ja mä tallennan tänne, en pilveen vaan voi kun näitä osaisi joskus käyttää. Pannaan vaikka dokumentteihin, niin tässä kohtaa mulle tuli, että it's recommended to label this file as confidential. Minkä takia? Sen takia, että mulla on tässä esimerkiksi luottokorttidataa, ja tämä tunnisti sen, että mulla on luottokorttidataa tässä. Mun ei ole pakko tehdä sitä, mikään ei muutu, mä voin tästä jatkaa ihan entiseen. Jos mä taas laitan sen, että muutan nyt, niin okei, nyt se on confidential, ja tätä käsitellään sitten niiden mun poliisyyden kautta. Mä voin myös suojata tämän erikseen, mä voin seurata ja kumota näitä asioita, miltä ne näyttää. Tämä vie mut web-palveluihin, mitä tuolla on. Mä voin myös sen lisäksi tehdä esimerkiksi niin, että mä otan täältä suojatun failin, vahingossa laitan tai tahallani laitan tämän sähköpostin vastaanottajalle. Jos se sieltä nyt joskus tulee. Toinen ohjelma käyttää Outlookia. Ja no, ainakin tämä aukesi. Niin tässä on nyt esimerkiksi nyt sit suojattu faili, raportti firman pikkujouluista. Muun muassa täällä näin niin on vesileima käytössä, eli äärimmäisen salainen. No nyt jos mä muutan tätä, että siitä tuleekin public file, niin se vesileima lähtee. Jos mä taas muutan sen takaisin secretiksi ja koko firmalle, niin okei, mä saan vesileiman takaisin. Vesileiman ei todennäköisesti tarvitse olla näin tyhmä kuin se tässä on, mutta joka tapauksessa. Ja sitten tietenkin se lopputulos on vielä se, että jos mä lähetän tämän failin vahingossa kaikille maailman ihmisille, niin siinä tapahtuu suurin piirtein jotain tällaista. Otetaan tosta esimerkiksi sähköposti ja otetaan
Tossa on esimerkiksi tullut tämä suojattu faili. Nyt kun mä availen tämän Wordin tähän, niin tämä Word ymmärtää ottaa rights managementtiin kiinni. Se pyytää multa tunnuksia, siis mä olen nyt toinen käyttäjä kuin Teppo-testi. Se pyytää multa tunnuksia, jonkalaisena mä haluan sinne sisään. Se etsii tilejä ja tämän jälkeen tämä toteaa, että sori, mutta et sä pääse tähän failiin. Ja nyt se niin kuin hauska juttu, mitä mä sain tässä samalla aikaiseksi, kun mä tein näin, niin tämä Teppo-testi voi itsessään seurata tätä kyseistä failia, ja se voi mennä esimerkiksi tämmöiseen track.asurerms.comiin, ja täällä muun muassa näkyy sitten, että onko se joltain ihmisiltä estetty sen kyseisen failin käyttö. Itse asiassa se kyseinen faili ei ollut nyt se kyseinen faili taisi olla tämä, ja täällä on muun muassa nyt sitten estetty Pukkanen aika montakin kertaa, eli aikajana on se, että kaveri on yrittänyt niin kuin useampanakin päivänä, ja vielä näkyy kartasta, että mistä se on yrittänyt, niin mikä sitä mukavempaa, että sieltä on Euroopasta tullut 12 yritystä päästä failiin, ja ne on kaikki estetty. Niitä ei enää sitten sen kummemmin tuosta eteenpäin niin kuin yksilöidä, että se menee tuolla. Hyvä, mutta siinä on pikkusen esimakua siitä, että minkälaista tiedostojen salaus- ja luokittelua. Nyt sitten se toinen homma, kun lähdetään luokittelemaan faileja, niin tämä on sitten tietenkin sellaista asiaa, mitä ehkä loppukäyttäjät tekee, ehkä adminit haluaa tehdä, ja luokittelun tapauksessa homma toimii sitten taas enemmän niin kuin näin, että me otetaan täältä nyt vaikka desktopilta ja maalaillaan tuosta muutama faili, Classify and Protect. Ja tässähän on nyt sitten silleen, että me ollaan esimerkiksi oltu asiakkaiden kanssa niin kuin näistä asioista jutuissa. Ja tämä on vähän pidempi projekti, on hyvä päästä alkuun. 2016 serveri osaa tämän asian, SharePointit osaa tämän asian, ja näin ollen esimerkiksi mä voin nämä 2 failia tästä luokitella kerralla meikäläisen firmalle niin kuin salaisiksi. Mä voin myös suojata ne custom permissioneilla, eli mä voin antaa niille erilaisia vaihtoehtoja, että okei, näitä faileja saa vaan avata, nämä failit ovat vain minulle, nämä failit, näissä on co-owneri, ketä ikinä näihin pääseekään, ja mä voin esimerkiksi antaa kaikki permissionit tähän kyseiseen failiin, vaikka nyt tämmöiselle kaverille kuin kailehtonen@edera.fi, ja mä voin myös sitten samalla määrittää täältä näin, että koska tämä nyt sitten expirioitus, viikko aikaa lukee ja sen jälkeen näitä kyseisiä faileja ei sitten enää tämä kyseinen kaveri saa tuosta auki. Eli näitä voidaan muun muassa tehdä, ja tämä oli niin kuin loppukäyttäjän paikka. Yksi failurekin siellä tuli, mutta nyt ei keskitytä siihen. Ja toi tuote ei ole hirveän vanha, toi on ihan vasta tullut tämä niin kuin loppukäyttäjäpääty. Eli käytännössä tiedostokohtainen luokittelu ja salaus on erikseen, Outlook-klientti löytyy ja sitten on automaatio, ja nämä mä tuossa teille näytinkin, eli se luottokortti muun muassa sieltä tuli. Sehän automaatio ei ole ihan saumaton, että totta kai sitä pitää vähän katsoa läpi, että missä mennään. Hyvä. Minkä takia? Tietovuodot. Cheekki esimerkiksi vähän aikaa sitten, tai aika pitkän aikaa sitten jo, mutta kuitenkin niin jakoi Dropbox-linkin, jossa saatiin täysi pääsy hänen Dropboxiinsa. Mikäs siinä? Taisi mennä salasana vaihtoon. Tietenkin niin Cheekillä ei varmaan ole niin paljon seuraajia, että sillä oli mitään väliä, mutta siitä huolimatta niin tietovuodot on aika usein tahattomia. Lähetetään ihmiselle sähköpostia, se samalla etunimellä oleva kaveri sieltä toisesta organisaatiosta päätyy sinne sähköpostien vastaanottajiin ja sitä kautta päästään. Mobiililaitteita voi häviä, ne voidaan varastaa. Ihmiset laittaa asioita mobiililaitteisiin. Mobiililaitteissa voi olla sääntö, mikä vie kaikki liitteet Dropboxiin ja sen jälkeen ne on siellä. Me ei voida niin kuin hallita sitä. Meillä ei ole siihen mitään hallintaa ja se, että me pannaan palomuuri kiinni, ei ole välttämättä se ratkaisu siihen juttuun. Mutta salaamalla ja seuraamaan sitä sisältöä me voidaan hallita sitä sisältöä, että kelle se päätyy. Ja silloin me voidaan myös siirtyä helpommin näihin käyttäjävetoisiin pilvipalveluihin, että se on se yksi juttu. Ja toi demo tuli tossa.
Muita EMS:n ominaisuuksia, mitä sieltä nyt sitten löytyy, näitä tulikin itse asiassa jo käytyä tuossa, eli salasananvaihtoportaali, SSOta, cloud-sovelluksiin, ryhmien hallintaa, pilvipalveluna. Katsotaan, mitä tälle meidän Windows 10 kuuluu. Windows 10 kuuluu tällä hetkellä semmoinen juttu, että ei muuta kuin määritäppäs poika pinni. Ja voi hyvänen aika tätä multifaktoria, kyllä tää nyt kilisee täällä. No, annetaan vielä kerran puhelimen soida, että saadaan pinnit. Ja tässä on muun muassa yksi näitä Windows 10 juttuja. Ei missään nimessä kannata enää käyttää vaikka nyt sitten perinteistä salasanaa. Nämä autentikointimetodit on vaan niin paljon parempia. Ja itse asiassa tuolta löytyy nyt sitten vielä semmoinen kuvio myös nykyään, että pystyy kirjautumaan matkapuhelinsovelluksella, eli tämmöisellä Authenticator-softalla. Mutta hyvä, tässä on nyt mulle tuore kone, joka on enrollattu. Näin kauan tämä demo kesti, ja nyt esimerkiksi täältä, niin jos mä menen, heti kun tämä antaa mun kirjoittaa jotain, noin, jos mä täältä nyt menen sitten portal.office.comiin, niin esimerkiksi Azure Active Directoryn yksi tämmöisiä niin kuin hyviä hyötyjä on se, että niin kuin näette, niin homma toimii single sign-onilla suoraan, eli mun ei tarvitse niin kuin sen suhteen asiaa vaivata. Mutta edelleen tämän kaverin ongelma taitaa olla se, että tämä ei vielä pääse tänne, koska asetukset estää, joten se tulee siitä. Hyvä. Pieni summa summarum vielä tuonne loppuun. Kuitenkin muistutetaan tässä kohtaa siitä tosiasiasta, että me jaamme himmeän määrän leffalippuja. Ja linkki on chatissa palautteeseen nyt. Ja näköjään kokeillaan vielä, että se myös toimii. Kyllä, eli webinaaripalaute. Meillä on täällä tämmöinen vaihtoehto tällä kertaa, jos haluaa tähän Enterprise Mobilityyn tai sitten näihin muihin tuotteisiin, niin tämmöisen 45 minuutin maksuttoman Skype-palaverin mun kanssa tai jonkun muun Edera-asiantuntijan kanssa, niin tänne sitten vaan liikkaatte kiinnostusta. Homma toimii sillä lailla, että meidät sitten minä tai joku muu soittaa ja sovitaan se yhteinen aika jollekin päivälle, niin päästään tavallaan niin kuin katsomaan teidän näkökulmasta tätä. Mutta joka tapauksessa niin antakaa palautetta webinaarista. Me arvotaan 5 kertaa 2 kappaletta Finkinon leffalippuja. Nythän siellä on Fast and Furious 8. Mä menen sen tänään kattoon. Mutta sillä välin kun te täytätte webinaaripalautetta, niin mä näytän tuosta pikkusen vielä summa summarum, eli miksi. Yksi juttu. Muistakaa tämä, että me ollaan nyt näitä tehty. Me ollaan tehty näitä aika paljon ja nämä niin kuin palikat ja portaalit ja mitä kaikkea näihin liittyy, niin tämä tunti on hirveän lyhyt. Tätä pitäisi 2 päivää käydä läpi. Learn by doing -tyyppisenä toteutuksena tämä on, niin kuin vie teidän aikaa muutaman päivän, mutta saatte aika paljon asioita. Eli saadaan todennäköisesti ihan parissa viikossa niin kuin koko projekti läpi silleen, että te osaatte vielä näitä käyttääkin. Ja osaaminen on niin kuin siirretty teille. Sitten tietenkin se, että minkä takia mobiililaitehallintaa, datanhallintaa ja identiteetin hallintaa tarvitaan. Laite, mihin ladataan yrityksen tai yhteisön dataa, niin sen pitää olla organisaation tiedossa, sen pitää olla määritetty sääntöjen mukaan, sen pitää olla yhdistetty johonkin käyttäjään, se ei vaan voi olla joku kone. Pääsy laitteesta pitää ihan oikeasti olla sääntöjen mukainen ja se käyttäjä pitää tunnistaa tarkemmin kuin normaalisti. Sitten taas se, että ihmiset kuitenkin antaa välillä niitä puhelimia mukeloille ja muuta, että se mukelo ei pääse sieltä sitten kiskomaan varastosaldoja tyhjäksi tai tekemään tilausta ERPin kautta tai jotain muuta vastaavaa. Sitten toinen on se, että älkää nykypäivänä suostuko olemaan huolissaan esimerkiksi siitä, että matkapuhelin häviää. Miettikää sitä omaa laitetta. Te olette IT-asiantuntijat, teillä todennäköisesti on hommat siinä mielessä niin kuin rock and roll, mutta sama juttu niin kuin loppukäyttäjille, niin se, että jos se matkapuhelin vaan katoo, tai se varastetaan, tai sille tapahtuu jotain outoa, tai se lähetetään huoltoon, niin se, että
vaihtoehdot on käytännössä se, että meidän pitää olla huolissaan, että mitä sille tapahtuu ja kuka sitä lukee. Ja toinen vaihtoehto on se, että meidän ei pidä olla huolissaan. Ja kaikkien pitäisi ottaa se ei pidä olla huolissaan. Ja tämän voi siis tehdä manuaalisella tyylillä, ja nyt tässä oli tuote, jolla se voidaan automatisoida. Eli tuossa on oikeastaan se homman juju. Ja sitten kannattaa käydä niin kuin mahdollisimman tämmöistä hyvää rakentavaa keskustelua firman sisällä myös siitä, että onko se firman puhelin, minkä linjauksen tavallaan otatte. Mulle ei ole tähän moraalikysymykseen mitään niin kuin vastausta. Onko se firman puhelin, jos firma on sen maksanut? Periaatteessa ne on sen maksanut ja firma voi silloin tehdä sille asialle mitään. Sitten on se toinen kysymys, omistaako se firma sen datan ja sen kaiken datan, mitä siellä puhelimessa on. Omistaako se ne kaikki ne valokuvat, mitä ihminen on ottanut? Omistaako se sen faktan, että tällä puhelimen käyttäjällä on peräpukama lääkäri kello 15 tai jotain muuta? Tai paljonko se painoi tammikuussa tai jotain muuta? Mitä ikinä siellä on? Eli tämä tavallaan, että mulla ei ole mitään salattavaa, niin kaikilla on sitten jotain salattavaa. Näin se vaan tuppaa menemään. Eli tässä oli nyt lyhyehkö setti meidän EMS-palvelusta, tai siis Microsoftin EMS-palvelusta, jota muun muassa me rakennetaan ja myydään siihen lisenssejä. Ei muuta kuin tässä kohtaa niin on aika kiittää osallistumisesta tähän webinaariin. Täytittehän palautteet, muistakaa leffalippuarvonta, seuratkaa Twitterissä ja aivan äärimmäisen hyvää viikonloppua kaikille. Kiitoksia.